veterinary rep vara post kan ha det. Fail då vad ska du nu? Vad ska sen då måste du dra för? Nåväl, den sitter på den toisen tiden. Wow. En ottanut siitä, mitä mä alun perin ajattelin. Meneehän tää tälläkin. Se oli kalliimpi se toinen, niin mä nostin tän halvemman tähän vuokralle. Tarvii aktivoida tähän käyttöön tämän tutkintraktorin toimintoihin ihan automaattisesti. Mun kuorma oli tässä odottamassa, mutta ei se nyt tätä hiekkaa tule oikein kuorma. Tää kyllä pystyy nostaa lavalle.
pidin kahteen kulturaattoria voisi käyttää. Mitä se täytyy olla sitten kaksi pelaajaa? Näin tää nurmikko kumoutuu. Traktori täällä rallattaa vaan. Se tälläkin tuohon pauhaan tota vähän tota tavaraa ottaa, vaikka tää aura olisi näinkin tässäkin asennossa.
traktori täällä varalla. Tuota netistä jotain mielenkiintoista. Niin. Mä en tiedä. Haluatko itse kuulla? Venäjältä joukonkin. No mä en tiedä, odotan nyt muuten joukonkin. Kuulet sitten. Joo, mä yhdistän nää karon tuolla linjoilla. No niin. Ootteko siinä? Kauppalehden kautta, eikö löytänyt?
on sitten. Siis puheterapia, onko se niinku tommonen niinku muksuihin liittyvä tavallaan sitten?
Joo. Bye.
tästä poikkeavaa hommaa olevan jälkeen. Palataan seuraavalliseen. Moikka moi.